Tervetuloa tänne Leijalappuraan. Minä olen Markus Paukku ja minä olen Piero Tietänen tohtori. Minulla on sankka ja pitkä kokemus suolikaasuista yli 20 vuoden ajan. Minä toimin täällä labrassa käytännön kouluttajana ja koko labran johtohenkilönä. Juhu! Yksi mun työtoimenkuvasta kuuluu pitää tämmöisiä erilaisia oppitunteja. Itse asiassa voisin pitää teille nopein semmoisen lyhyen oppitunnin siitä, mitenkä päästellään suolikaasuja julkisissa paikoissa ilman häpeää, haju- että meluhaittoja. Joo, tämä kyseinen toimintamalli sopeutuu hyvin kaikkiin julkisiin paikkoihin, seminaareihin, oppitunteihin ja kaikkiin muihin tilaisuuksiin, jossa ei tuhnuttelua pidetä oikein sosiaalisesti hyväksyttävänä. Kaikkihan alkaa siitä, kun sä tunnet, kun se suolikaasu myllertää tuolla maasuolistossa ja etsii tietä ulos. Tärkeintä on löytää istuma-alusta. Kun olet paikan valinnut, lähdet jompaan kumpaan laitaan tai hivuttautumaan pikkuhiljaa. Kun olet saavuttanut laidan, otat hieman pakarasta kiinni, levität anneli aukkoa, joten pakarat eivät enää koskella toisinsa ja näin eliminoidaan stereotyyppinen bröt-ääni, joka kuuluu Pierusta. Tätä tekniikkaa kutsutaan nimellä Careless Whisper. Kas näin. Jos tuhnon jälkeen haistat, että tänään oli huono kaasupäivä, voit hajua levittää ympäristöön vaikka opettajan jakamalla monisteella. Jos tämäkään tekniikka ei tehoa, voit aina syyttää muita. Sanni, hyi! Älä piireskele! Tämä oppitunti olikin tässä. Toivottavasti tulee käyttöön. Nyt paneudutaankin syvemmin suolikaasujen muodostumiseen. Liiallisen piireskelyn juurisyyt täytyneet tiedostaa. Yleensä tämä liiallinen suolikaasu johtuu tämmöistä tietystä ruoka-aineista, mitä kannattaa välttää päivittäisessä ruokavaliossa. Täällä Leijalabran pierupizzassa olemme koonneet kaikki ruoka-aineet, jotka tuottavat sitä kaasua. Niihin kuuluu ruisleipä, kahvi, sipuli, palkokasvit, hernekeitto ja kaalit. Mites toi olut, kun sitä ei tuossa pierupizzassa? Olutta ei voi valitettavasti poistaa päivittäisestä ruokavaliosta. Oliko muita vitun tyhmiä kysymyksiä? Kiva, että pääsitte käymään tuolla Leijalabrassa. Toivottavasti olette nyt hieman tietotaitoisempia suolikaasujen suhteen. Minä aionkin lähteä tuonne labraan takaisin töihin pariin.